Olen todella iloinen, että Anu lähti näihinkin eduskuntavaaleihin mukaan. 4 vuotta sitten Anu teki hyvän vaalituloksen, 8 vuotta sitten hän oli myös mukana. Paljon kuulee hyvää tämän päivän Imatrasta sen jälkeen, kun Anusta tuli kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Kaupunki on tullut ihan uusi avoin toimintakulttuuri. Ihmisiä kuunnellaan ja tehdään vastuullisia päätöksiä. Myös kaupunkia halutaan uudistaa. Vastuullisuus ei ole vain sitä, että tarraututaan menneeseen ja vanhaan, vaan erityisesti sitä, että huomioidaan kaupungin muutos, maailman muutos ympärille ja toimitaan sen mukaan. Anu on ihmisenä kokenut vaikuttaja. Kansanedustajan työ ei ole mitään teatteria eikä se ole mitään edustustyötä, vaan se on hyvin raakaa työtä. Siinä parhaiten pärjää sellaiset ihmiset, joilla on sosiaalisia taitoja, joilla on hyvä kokemus vaikuttamisesta, joilla on intomielinen suhtautuminen tulevaisuuteen ja sen kehittämiseen. Kunnallispoliittinen kokemus tuo Anulle vahvan vaikuttajataustan ja siitä on erinomaisen suuri hyöty myös kansanedustajan työssä. Ei muuta kuin tervetuloa vaalityöhön. Anun tiimiin varmasti vielä sopii. Tiedän